keihää heittoa. Keihästä varmaan eniten seurattu. Korkeushyppy. Naisten aidat. Naisten aidat. Tero Pitkämäki. Toivottavasti minä. Pitkämäki. Tero Pitkämäki. Kyllä se taitaa keihäsmies nyt vielä tiedän jälleen, että leikkasin keihää heittäjällä. Lahdessa, koska se on lähellä kotipaikkaa. Tampere on aina yksi. Tampere. Kuortaneella. Kyllä sen verran kotiinpäin verran, että Kuortaneen eli Vikissä.